ihmisen kuvaaminen, niin ei nääkin noita ironia. Soitan mua varmuuden vuoksi. Sä mä ensin katsoin, että oliko täällä mitään. Oliko vain tää tämmönen pikkupaikka. Vai jatkuuko tää tänne kuinka? Voi tätä joku näkään kokonaan tutkittu. Tän on jo kyllä varma. Tuo on vähän umpikuja. Onko sit tämäkin? Joo. Täällä ei oo mitään. No tossa on näitä vähän lisää. Niin lehmä. Ei sinne päin. Ensin lämmitän nuo. Voi tää musiikki näin kovaa, en tiedä kuulukaan se edes. Kyllähän sieltä nopeasti niitä. No niin tikut vois kumminkin ottaa. Kun ei ne oo kuinka narokkaita oli. Ja oli täällä vesi. Niin oisko kyllä katsoa täältä. Täällä kun mulla oli tämä pieni tunnelin pätkä. Mikä se korkeus on 46. Ei ole mikään kovinkaan hyvä korkeus kumminkaan, mutta... Kun en ehkä muista, että se on edisen Let's Play maan, niin... Siinä kun ne... Toiset vastavantavasti tunnelet siellä... Niin koko suuntiin. Mikä on 70 FPS? 80. No
yksilöoma ja Linux-yksilöoma, niin vaikka toisessa olisi täynnä, niin toisessa ei ole täynnä. Yleensä monissa koneissa on yksi kärjen, joka valjoko on jaettu kahdelle. Ja tässä on ihan niin kuin kokonaan eri kovalyyti. Joka siinä se on osittain huonompi ja osittain parempi tapa. Jos niinku kaksi käyttöjärjestelmää on. Ja toinen kovaly hajoaa, niin sen toiseen jää vielä toiset tiedostot. Samathan tietenkään kummassakin on tietenkin eri tiedostot kuin eri käyttöjärjestelmätkin kummassa, mutta kumminkin. Kuvausohjelma, jota käytän tässä Linuxissa, on joku Record My Desktop, niin se on aika niin raskas kuvausohjelma. Se on kaksi vaihtoehtoa, joko renderöinti videon kuvauksen jälkeen, tai sitten niin kuin koko ajan. Nyt siellä nyt on käytössä koko ajan, niin prassakuorma tuolla, eiköhän se luokka on. Alle 80% kumminkin. Jokainen 8 säi, että sunnen samassa. Kumminkin ottaa aika lujille tämä. Tämäkin prosessori kumminkin. Vaikka sä kesitty 4 i7.
liittyen siihen. Ainakaan näiden tietojen perusteella, mitä 1.7 on tullut Minecraftista. Se niin kuin ei vaikuta siinä olevan niin kuin Minecraftin. Niin kuin Minecraftin niin on ollut tämmönen niin kuin kohtuurealistinen. Ei tietenkään liikaa, vaan niin kuin siellä on niin kuin omanlaisen. Mutta sitten siinä alkaa tulla aika mitä omituisia biomeja, leijuvia, niitä, mitä nyt oli, saaria. En kyllä heti edes muista, että mitenkään tässä 1.6 tuli. No ainakin ne hevoset. Kun kanssa sen sitten serverin kannalta toimisi se 1.7. Onnistuukohan se kuinka? Et saako se kuinka sitten hyvin toimimaan, ettei niin kuin mappia vaihtamatta. Kun ei oikein mappia voisi järjestää.
kuvattu. Tulee 10 minuuttia. Siis niinku kyllä pidempäänkin voisin kuvata, mutta parempi niinku näin, ettei mitään oikein yli puolen tunnin videota kuvaisi. Että joku edes niitä jaksaisi katsoa edes läpi. Ainakin lopettaa tämän videon siihen. Vetikö nyt lagi? Red time it out. Serveri meni alas. Sitä hittoa. Kommunikaation error. Miksikö mulla on nämä IP:t itten löyttynä? Joku paska seuraa poistaa se. No. Jos missä lopettaisin tähän, kun ei mulla kumminkaan olisi nyt kauan edes aikaa